No moi! On päivittäisen haasteen aika. Mites me päästään sinne? Main menu. Set. Katsotaas mitä tällä kertaa on edessä. Otetaan tää tyttönen. Mä haluaisin semmosen blondin tyttösen, semmosen niinku se on se nainen. Koska se vähän näyttää multa. Okei. Nyt otetaan tuosta tuo, jos me muistetaan miten tää toimi. Kivi. Käydään hakee kultaa. Ja lisää kultaa. Ja varotaan nyt niitä ansoja tällä kertaa. Mikä toi oli? Ah, kompassi! Aika ovela, eli meillä on nyt tommonen punainen nuoli tuolla. Siellä on exit. Okei. Ollaan varovaisia, hiiret ei oo vissiin pelottavia. Mikähän toi... Mä en halut mennä ton pääkallon kuvan päälle. Mites me saadaan toi hämis alas tuolta? Voinko mä heittää ylöspäin? Voin, mutta en... Ei! Sitten kävelen suoraan justiin tuohon Ansa eteen, kun pääsin sanomasta, että... Okei. Tääkään päivä ei näytä menevän kovin hyvin. Haetaan kulta. Ja tuolla on taas tuommoinen ansajuttu. Mihin mun kivi meni? Mä tarviin sitä. Hei, mä otan tuolta tuon nuolen. Mä heitän sen tuohon ansa eteen. Mä voisin tietysti räjäyttää tästä vähän tieni tähän maan läpi. Pitäisköhän mun tehdä niin? Kokeillaan. Kuulostaa turvallisemmalta. Täällä on kultaakin. Aina unohan tuo, että täällä voi... räjäyttääkin. Ajattelitko tulla niinku... Ei! Tää alkaa olla jo ihan mahdotonta. No, se oli alle 2 minuuttia. Joten mä sanoin, että silloin pelataan tuota normipeliä vähän matkaa. Tai ensimmäiseen kuolemaan asti. No, kyllä mä vielä opin tämä. Nyt mä tajusin jo jossain vaiheessa väistää niitä nuoliansoja, mutta sitten en tajunnut enää. Ei se ole niin helppoa. No, kautaas kuollaanko me täällä. Tai kuollaanhan me aivan varmasti. Mutta... Heti välittömästi. Tuossa on nuoliansa, joten ei mennä sinne. Mitäs täällä on? Jos mä räjäytän tuossa pommin. Koska siinä oli... Oliko siinä kultaa? Saatto olla, mutta se taisi lentää tuonne toiseen suuntaan. Lepakko, tule tänne vaan. Ai. Onkohan noista lepakoista mahdollista selvitä ilman, että ne tappaa? Mites alhaalla tämä on? Vähän turha alhaalla. Mennään siis turvallista reittiä ja räjäytetään tuossa pommi. Pam. Otetaan toi. Toi. Ja haetaan täältä kultaa. Joo, mä tiedän, mun pitäisi varmaan pelata tätä silleen harjoitellakseni. Nainen on tuolla. Mutta jos mä... Ei, nyt se kuolee varmaan. Ei se kuollut. Moi, olen täällä auttaakseni. Ei, ei! Sori, nainen. Mä en ehkä tarkoittanut tehdä tuota, mutta... Mä heitän noita pommeja ihan liian, niinku, usein. Nyt mä ei oo yhtään pommia, jos mä tarvin niitä vielä. Ai. Onkohan täältä mahdollista... Okei, tää ei siis tämä ollut mikään paha juttu. Tää on näin lähelläkin tää maali sitten. Hö. Onkohan näitä mahdollista siis, saada lisää elämiä?
Okei, paljon me saatiin luuttia. 9400. Ok. Selvä juttu. Mä oon täällä, mutta täällä on käärmes. Tuolla on paha ansa. Tuolla on paha käärmes. Ai! Ja Vildy feilas hypyn. Ei! No. Okei. Siinä oli game over. Siinä oli tämän päivän pelaus. Huomenna lisää. Mä oon ihan surkea tässä. Voi voi. Moi moi.